100 vuotta sitten luulimme, että galakseja on vain yksi. Nyt tiedämme, että niitä voi olla äärettömästi. Näin totesi hetki sitten NASAn johtaja Bill Nelson Valkoisessa talossa. Avaruustutkimus on ottanut viimeisen 100 vuoden aikana ihan valtavia harppauksia eteenpäin ja pelkästään mun oman eliniän aikana, eli 37 vuodessa, universumin ihmeitä on paljastunut todella paljon. Nyt ollaan taas suurten harppausten edessä, sillä avaruusteleskooppi James Webbin odotetaan lisäävän meidän ymmärrystä maailmankaikkeudesta ja sen luonteesta todella paljon. Jos Hubblen ottamat kuvat oli susta uskomattomia, niin nyt on luvassa vielä jotain paljon ihmeellisempää. Avaruusteleskooppi James Webb kurottaa nimittäin havaintolaitteensa aikaan, jolloin ensimmäiset galaksit ja tähdet syntyivät. Tänne ei ole kukaan ihminen aikaisemmin nähnyt. Moikka, mun nimi on Petteri. Joko sä oot kattonut Ville Mäkipelon videon James Webb avaruusteleskoopista? Ville nimittäin oli askeleen meikäläistä edellä ja julkaisi oman huippuvideonsa jo viime sunnuntaina. Mä seurasin suurella innolla, kun Ariane 5 kantoraketti laukaistiin James Webb kyydissään viime vuoden joulukuussa. Tuolloin monet kyseli videota aiheesta, mutta mä päätin jo silloin, että mä teen videon vasta sitten, kun ensimmäiset kuvat julkaistaan, ja nyt on sen aika. Mun tupeuran aikana mä oon tehnyt ihan järkyttävät määrät erilaisia avaruusaiheisia videoita. Jos siis tää aihe kiinnostaa, niin sä voit aloittaa tutkimusmatkan mun avaruusvideoihin tän videon kuvauskentässä olevasta linkistä, jossa sä pääset soittolistaan. Harkitse myös mun kanavan tilaamista, jos tän kaltaiset aiheet kiinnostaa. Tänne kanavalle mä tuotan intohimoisesti joka viikko jotain mielenkiintoista. James Webb avaruusteleskoopin suunnittelu alkoi jo vuonna 1996. Alkuperäisen suunnitelman mukaan teleskooppi oli tarkoitus laukaista vuonna 2014, mutta vuoden 2010 keväällä ilmeni, että alusta pitää testata vielä enemmän ennen laukaisua. James Webbin kehittäminen ja rakentaminen myös osoittautui kalliimmaksi kuin alun perin luultiin. NASAn Yhdysvaltain kongressille lähettämässä budjettipyynnössä projektille oli määritelty 60 miljardia dollaria suurempi budjetti. Heinäkuussa 2011 kongressissa oltiin sitten päättämässä semmoista budjetissa, jossa James Webbin kehitystyö olisi jouduttu lopettamaan kokonaan. No, onneksi näin ei käynyt. James Webbin kokonaiskustannukset on ollut tähän mennessä noin 11 miljardia euroa ja se rakennettiin NASAn, Euroopan avaruusjärjestön eli ESAn ja Kanadan avaruusjärjestön yhteistyönä. Joulukuussa 2015 James Webbin kantoraketiksi varmistui Ariane 5 kantoraketti. Tän taustalla oli se, että Euroopan avaruusjärjestö oli tehnyt laukaisusopimuksen Ariane Space-nimisen yrityksen kanssa. Kyseessä on kertakäyttöinen raketti, jonka päämoottorina on tämmöinen kryogeenimoottori. Tää tarkoittaa sitä, että toi kantoraketti käyttää ajoainetta, joka varastoidaan kylmänä. Ariane 5 valittiin kantoraketiksi pääosin sen takia, että se on viimeisten vuosien aikana osoittautunut luotettavaksi. Seuraava laukaisuajankohta James Webbillä piti olla vuonna 2018. Laukaisua jouduttiin kuitenkin edelleen siirtämään. Tällöin syynä oli avaruusaluksen tekniset ongelmat. Ongelmia aiheutti vielä Ariane 5 kantoraketin sekä observatorion kuljettaminen Kaliforniasta Ranskan Guyanaan, josta laukausun oli määrä tapahtua. Lopulta 25.12.2021 James Webb laukaistiin avaruuteen Kourun avaruuskeskuksesta, joka siis sijaitsee tuolla Ranskan Guyanassa. Laukaisu sujui hyvin ja avaruusteleskoopin matka Lagrangen 2 pisteelle sujui lähes ongelmitta. Lagrangen pisteet ovat avaruudessa sellaisia kohtia, joissa kahden toisiaan kiertävän massapisteen vetovoimat sekä keskipakoisvoima kumoavat toisensa niin, että kolmas pieni massa voi pystyä niissä paikoillaan suhteessa kahteen muuhun kappaleeseen. Toisin sanoen tämä James Webb avaruusteleskooppi pystyy olemaan lähes paikallaan siellä Lagrangen 2 pisteessä, joka on noin 1,5 miljardin kilometrin etäisyydellä maapallosta. Kiertorata Lagrangen 2 pisteen ympäri on suurin piirtein saman kokoinen kuin kuun kiertorata maan ympäri ja teleskooppi kiertää sen kertaalleen 6 kuukaudessa. Kaiken kaikkiaan näitä Lagrangen pisteitä on 5 kappaletta ja ne on kaikki hyviä sijoituskohteita satelliiteille. Ainoa kuumottava tilanne syntyi 23-25. päivä toukokuuta, kun tämmöinen mikrometeori osui tähän James Webb-teleskoopin pääpeiliin.
NASAn insinöörit oli kyllä maassa mallintanut tämmöisten kivien osumista tähän teleskooppiin, mutta yksikään näistä mallinnuksista ei ollut niin suurella kivellä, mitä siihen nyt iskeytyi. NASAn tutkijaryhmä kuitenkin varmisti, että tämän James Webbin ottamien kuvien laatu ei tästä osumasta huonontunut. Kevään aikana tämän teleskoopin lämpötila annettiin laskea mahdollisimman matalaksi ja sen 4 tutkimuslaitetta otettiin käyttöön. Niiden kaikkiaan 17 erilaista toimintamoodia testattiin ja ne kalibroitiin. Massaa tällä James Webb-teleskoopilla on 6,2 tonnia. James Webb-teleskoopin kokoon taittuva pääpeili on halkaisiltaan 6,5 metriä ja se koostuu 18 pienemmästä, 6-kulmaisesta ja kullalla päällystetystä berilliumpeilistä. Näitä pieniä peilejä ohjataan pienillä moottoreilla ja niiden tarkoituksena on säätää pääpeilin kaarevuutta. Teleskoopissa on siis 4 erilaista havaintolaitetta ja tässä nyt niistä jokaisesta vähäsen. NIR-cam on teleskoopin pääkamera ja se on erittäin herkkä ja sen avulla pystytään havaitsemaan säteilyä, jonka aallon pituus on 0,6-5 mikrometriä. Pääkameran avulla voidaan havainnoida maailmankaikkeuden kaukaisimpia kohteita. Tätä pääkameraa hyödynnettiin myös teleskoopin kalibroinnissa ja apuna käytettiin aurinkokunnasta löytyviä tuttuja kohteita. Esimerkiksi tässä kuvassa näkyy Webbin ottama kuva Jupiterista. Kuvassa Jupiter renkaineen ja suurine kuineen hohtaa kirkkaan oranssina. NIR-spek on spektrografi, jonka herkkyysalue on sähkömagneettisen säteilyn aallonpituusalueella 0,6-5 mikrometriä. Tämän spektrografin avulla voidaan analysoida kohteiden lämpötilaa, massaa, kemiallista koostumusta ja muita fyysisiä ominaisuuksia. MIR on yhdistetty kamera ja spektrografi. Sen havaintoalue on puolestaan aallonpituuksilla 5-28 mikrometriä. Se havainnoi valon punasiirtymää kaukaisista galakseista, syntyviä tähtiä, himmeitä komeettoja ja Kuiperin vyöhykkeen kohteita. Neljäntenä havaintolaitteena on FGS, jota käytetään koko teleskoopin suuntaamiseen, jotta sillä voidaan saada mahdollisimman tarkkoja kuvia. Lisäksi sitä käytetään maailmankaikkeuden vanhimman valon havaitsemiseen sekä eksoplaneettojen löytämiseen ja tutkimiseen. Instrumentti on herkkä infrapunasäteilyn aallonpituusalueella 0,8-5 mikrometriä. Koska James Webb-teleskoopin havaintolaitteet on äärimmäisen herkkiä, tätä teleskooppia suojaa auringon maan ja kuun lämpösäteilyltä tenniskentän kokoinen ja 5-kertainen aurinkosuoja. Monia varmaan kiinnostaa, kuinka paljon parempi tai tarkempi James Webb-teleskooppi on verrattuna Hubbleen, joka on tähän mennessä tarjoillut syvimmän optisen tähtitieteellisen kuvan, jota ikinä on otettu. No ensinnäkin näitä kahta avaruusteleskooppia ei ole tarkoitettu saman aallonpituusalueen havainnointiin. Hubblen avainnot keskittyy näkyvän valon aallonpituuksille, kun taas nämä James Webbin havainnot sinne infrapuna-alueelle. Webbin havainnot perustuu siihen, että varhaisten galaksien ja tähtien valon aallonpituudet on venynyt valon kuljettua yli 13 miljardia vuotta meitä kohti. Siten aallonpituudet on siirtynyt sähkömagneettisen spektrin näkyvän valon osasta kohti infrapunasäteilyn aallonpituusaluetta. Tätä ilmiötä kutsutaan nimellä punasiirtymä. James Webbin pääpeilin koko on 6 kertaa suurempi kuin Hubblen ja se näkee 15 kertaa suuremman alueen taivaasta kuin Hubble. Näiden kahden avaruusteleskoopin etäisyydellä maasta on myös aika paljon eroa. Kun Hubble kiertää noin 570 kilometriä maanpinnan yläpuolella, niin Webbin kiertorata on noin 1,5 miljoonan kilometrin päässä maasta. Tämä mahdollistaa sen, että James Webb on maan takana suojassa auringon infrapunasäteilyltä ja voi tarkkailla universumia täysin pimeässä. Toisaalta tässä on haittapuolena se, että jos joku menee vikaan täällä James Webbissä, niin sitä ei mennäkään korjaan ihan yhtä helposti kuin Hubblee. Yksi todella merkittävä ero näiden kahden huippuavaruusteleskoopin välillä on se, että James Webb vastaanottaa infrapunavaloa herkkyydellä, joka on jopa 100 kertaa niin suuri kuin Hubblen herkkyys. Tämän takia James Webbin odotetaan näkevän universumin ensimmäisten tähtien ja galaksien valoa. Koska tämä James Webb operoi infrapuna-alueella, se pystyy havaitsemaan paremmin sellaisia kohteita, jotka sijaitsevat tämmöisen kosmisen pölyverhon takana. Infrapunasäteily siis pääsee tästä pölyverhosta läpi, kun taas näkyvä valo pysähtyy siihen.
Eroa löytyy myös näiden teleskooppien toimintalämpötiloista. Siinä missä Hublen peili on stabiloitu 280 Kelvinin eli 15 celsiusasteen lämpötilaan, niin James Webbin lämpötila avaruudessa on alle 50 Kelvinin eli miinus 223 celsiusta. Avaruusteleskoopin toimiminen näin matalassa lämpötilassa vaatii todella paljon eristystä ja oli yksi suurimpia tämmöisiä teknologisia haasteita James Webbin rakentamisessa. Ensimmäinen James Webbin ottama kuva, joka esiteltiin ihmisille, näkyy tässä. Kyseessä on massiivinen galaksijoukko nimeltään SMAGS0723. Suuri osa tämän ensimmäisenä julkaistun kuvan valopisteistä on hyvin kaukana olevia galakseja. Kuva tarjoaa siis syvimmälle maailmankaikkeuden historiaan ulottuvan kuvan. Näin ollen tämä kuva syrjäyttää Hublen ottaman Extreme Deep Field-kuvan. Punertavat kohteet on tässä kuvassa niitä, jotka on kaikista kauimpana. Tämä johtuu jo edellä mainitusta valon kokemasta punasiirtymästä. Tässä kuvassa sinisellä olevat kohteet on siis meitä lähempiä ja niiden lähettämä aallon pituus on lyhyempää. Aivan tuossa kuvan etualalla on kirkkaita kohteita, joista lähtee ikään kuin piikkejä ja nämä on meidän oman kotikalaksi eli linnunradan tähtiä. James Webb julkaisi myös otoksen, jossa se tarkasteli kaasumaisen eksoplaneetan kaasukehää. Muistutuksena, että eksoplaneetta tarkoittaa aurinkokunnan ulkopuolista planeettaa. Tämä ei varsinaisesti ole edellisen kohdan kaltainen tavallinen kuva, vaan siinä näkyy VASP96b eksoplaneetan kaasukehästä tehtyjä havaintoja. Tämän eksoplaneetan kehästä löytyy etäisiä merkkejä vedestä ja sen kaasukehässä olevista pilvistä ja sumusta. Nämä havainnot perustuu valon kirkkauden laskuihin tämmöisillä tietyillä väreillä. NASAn mukaan kyseessä on yksityiskohtaisimmat havainnot, mitä on koskaan saatu tämmöisestä eksoplaneetasta, ja se osoittaa Webbin kyvyn analysoida planeettojen ilmakehiä satojen valovuosien päässä. Tämä nyt tutkittu eksoplaneetta on Jupiterin kaltainen suuri kaasuplaneetta, eli siellä ei tämmöisiä ainakaan meidän tuntemia elämän edellytyksiä ole. Tulokset on silti merkittäviä ja uskotankin, että tulevaisuudessa James Webb pystyisi tekemään vastaavanlaisia havaintoja jostain kaukaisesta kiviplaneetasta. Yksi James Webbin ottama kuva on Kölin sumusta, joka on yksi suurimmista ja kirkkaimmista tähtisumuista. Kölin sumu sijaitsee omassa linnunradassamme Kölin tähdistön suunnalla noin 10 000 valovuoden päässä maapallosta. Tässä ei ole kyse mistään uudesta löydöksestä. Ensimmäisenä Kölin sumu nimittäin löysi ranskalainen tähtitieteilijä Nicolas Louis de La Caille jo vuonna 1752. Kölin sumun alueella syntyy ihan valtavasti uusia tähtiä, ja siellä myös sijaitsee meidän tuntemamme kirkkaimmat tähdet. James Webb-avaruusteleskoopin ottama kuva tästä sumusta on huomattavasti yksityiskohtaisempi kuin aikaisemmin siitä otetut kuvat. Yksi kohde, johon James Webb suuntasi havaintolaitteensa, on planetaarinen sumu NGC 3132. Kyseinen sumu sijaitsee Purje-tähdistössä ja sen etäisyys maasta on noin 2500 valovuotta. NGC 3132 sumussa on kyse kuolleesta tähdestä, joka puskee rengasmaisesti ulos kaasua ja pölyä. Webb-teleskooppi paljasti tässä kuvassa, että tämä tähti on itse asiassa tämmöisen pölyn peitossa. Tämän kaltaiset havainnot kuolevista tähdistä on merkityksellisiä, sillä ne auttaa tutkijoita ymmärtämään, millaisia molekyylejä näistä kuolevista tähdistä lähtee. Viides kuva on Stefanin kvintetistä, joka koostuu viidestä eri galaksista. Tämä kuva on nyt suurin näistä kaikista viidestä kuvasta, mitä James Webbin tiimoilta julkaistiin. Jotain kuvan koosta kertoo se, että se koostuu yhteensä 150 miljoonasta pikselistä. Oikeastaan kyse ei ole edes yhdestä kuvasta, sillä nyt näkyvä kuva koostuu lähes 1000 eri kuvasta. Kuvan neljä oikealla olevaa galaksia ovat törmänneet toisinsa ja niiden etäisyys maapallosta on noin 210-340 miljoonaa valovuotta. Vasemmalla kuvan etualalla näkyvä galaksi on huomattavasti lähempänä. Sen etäisyys maapallosta on vain 39 miljoonaa valovuotta. Tästä huolimatta se lasketaan mukaan tähän Stefanin kvintettiin. Webbin kuvat kvintetistä tarjoaa uusia tietoja siitä, kuinka galaktiset vuorovaikutukset ovat saattaneet ohjata galaksien evoluutiota varhaisessa universumissa. Webbin ottaman kuvan tarkkuus paljastaa myös sellaisia yksityiskohtia tästä kvintetistä, mitä ei ole aikaisemmin havaittu.
On arvioitu, että James Webb pystyy kuvaan avaruutta jopa 20 vuotta. Tiedemiehillä onkin suuria odotuksia sen suhteen, mitä kaikkea James Webbin havainnot vielä tulevat paljastamaan meidän omasta universumista. Ensi vuonna James Webb tutkii noin kolmanneksen ajastaan syntyviä tähtiä ja galakseja. Lisäksi tutkimuskohteena on eksoplaneetat, avaruuden laajeminen, nopeus sekä meidän oma aurinkokunta. Tulevaisuudessa James Webb pystyy toivottavasti vastaamaan sellaiseen kysymykseen, että mistä me ihmiset tulemme. Tutkijat ei nimittäin tiedä sitä, että mistä se kaikki vesi tänne maapallolle silloin aikojen alussa tuli. Vaihtoehto on esimerkiksi se, että vesi tuli asteroidin mukana, tai se, että vesi oli jo mukana, kun maa muodostui kiertymäkiekossa auringon ympärille yli 4,5 miljardia vuotta sitten. James Webb saattaa löytää tähän ratkaisun tutkimalla muita avaruudessa syntyneitä tai yhä syntyviä planeettakuntia. Se, että tämä teleskooppi toimii niin alhaisessa lämpötilassa, mahdollistaa sen, että sillä pystytään katsomaan todella kauas avaruuteen. Tähän mennessä maailmankaikkeuden ensimmäiset 0,5 miljardia vuotta on ollut tutkijoiden saavuttamattomissa. Mitä sitten näistä maailmankaikkeuden alkuhämäristä vielä selviää, niin se jää tietysti nähtäväksi. On mahdollista, että Webbin tekemät havainnot varhaisesta maailmankaikkeudesta muuttavat meidän käsitystä koko maailmankaikkeudesta. Täytyy todeta, että James Webbin tulevaisuuden havainnot yhdistettynä Marsin mahdolliseen asutukseen tekee tulevista vuosista todella mielenkiintoisia. Jos tää video puolestaan oli susta mielenkiintoinen, niin laita mun kanava tilaukseen. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on